Törmäsin biotalous-sanaan tänään lehteä selatessani. Vaikutti siltä, että biotalous on vähän sama kuin vihreä talous ja että siihen liittyy ainakin resurssitehokkuutta ja uusiutuvien energiamuotojen hyödyntämistä. Mitä biotalous tarkalleen ottaen on, missä sitä on ja mitä se tarkoittaa minulle kuluttajana? Täytynee kysellä muilta ja ottaa biotaloudesta tarkemmin selvää. Katsotaan sitä sanaa ensiksi. Se bio, sehän tarkoittaa tavallaan ehkä kierrätettävyyttä, uudelleenkäytettävyyttä, uudistuvuutta ja tämmöistä materiaalitehokkuutta. Biotalous parhaimmillaan voi tarkoittaa lisää yritystoimintaa, lisää vientituloja. Yli 90% suomalaisista ulkoilee luonnossa ja kokee saamansa merkittäviä hyvinvointi- ja terveyshyötyjä tästä luonnossa liikkumisesta. Raaka-aineet on meillä tässä keskeisessä roolissa. Meillä on muun muassa paljon raaka-aineita erilaisista sivuvirroista, elintarvikepuolelta ja myös metsätalouden puolelta. Valion toiminta perustuu tähän biotalouteen ihan täydellisesti. Biotekniikkaa hyödyntäen tehdään pitemmälle jalostettuja maitotuotteita. No, käytännössä tuolta teollisuudesta jää erinäköisiä sokeria tai tärkkelyksiä sisältäviä jätteitä yli ja me ne otetaan hyötykäyttöön ja valmistetaan siitä bioetanolia. Biotalous tarkoittaa myös sitä, että talous kasvaa, mutta turvaamme luonnon ekosysteemien toimintaa. Meillä tulisi erityisesti ymmärtää luonnonvarojen käytön vaihtosuhteita, esimerkiksi miten bioenergia, korjuu ja intensiivinen metsätalous vaikuttaa ympäristön laatuun ja miten se vaikuttaa esimerkiksi luontomatkailun. Maapallon väkiluku kasvaa, energian hinta tulee nouseen ja silloin tarvitaan kaikki kestävät energiamuodot, joita voidaan tänne ihmisten liikenteen tarpeisiin tuoda. Biotalous, niin se tavallaan se talous on kyllä myöskin hyvin tärkeä. Pitää olla se tuote pitää olla hyvä ja toimiva. Me tutkimme nyt sitten mahdollisuuksia tätä ruohobiomassan hyödyntämistä entistä paremmin, eli ehkä vielä tehokkaammin kuin lehmän pötsy. Olemme sitten kehittäneet lakasta tällaisen niin kutsutun kantasoluvuutteen yhteistyössä VTT:n kanssa ja siinähän hyödynnetään sitten bioteknologiaa. Biotaloutta näyttää löytyvän joka paikasta. Mutta mikä on kaiken tämän suurempi merkitys? Biotaloudella kehitetään Suomen kestävää kasvua.